Terve! Viime kerralla jäätiin siihen tilanteeseen, että Audi sammui kesken minun testiajon ja se ei lähtenyt enää käymään. Niin vähän aikaa oottelin tuolla pysähtyneenä pakkasessa. Se jonkun verran ilmeisesti viileni siinä vaiheessa ja se sitten lähtikin käymään. Ja sain ajettua sen tähän talliin ja oikeastaan siihen loppu viime video. No, minä seuraavana päivänä käytin autoa lämpimäksi, taas sama homma, ei käyntiin, kun se on lämmin. Jonkun aikaa kun se ootat, niin se lähti taas uudestaan käymään. Jossakin vaiheessa mä aloin tajuamaan, että kenties ajoituksessa on vikkaa, kun se käy niin huonosti, ja minä nappasin venttiilikopan irti. No, siinä vaiheessa mä aloin vasta kuvaamaan, joten mennään siihen nyt sitten. Imunokka tosiaan käytettiin pois ja pyöräytettiin sitä yksi hammas tavallaan taaksekäsin, koska se oli menossa etteenkäsin kaiketi. No, joka tapauksessa yksi hammas oli pielessä. Nyt se pitäisi olla kuitenkin ajoitusmerkkien kanssa kohdillaan. TDC pitäisi olla tuossa, minä vielä sen katon tuosta, mulla on heittokello ja tuommoinen tikku tässä näin. Eli tämmönen pannaan tuonne sylinteriin tai tuohon tulpareikään ja tuolla heittokellolla katsotaan sitten, että se on TDC kohdillaan. Toivottavasti se huono tyhjäkäynti, mikä on ollut, niin johtuu tästä tai johtuu tuosta. Se riippuu vähän siitä, että onko tuo nokkapyörä vakio tai tähän autoon kuuluva, moottoriin kuuluva, ja onko tuo nokka-akseli semmoinen niin kuin se pitää ollakin, eli vakio tähän autoon kuuluva. Jos ne ei ole, niin se voi olla, että se ajoitus oli jo kohdillaan, vaikka se ajoitusmerkkien puolesta ei ollutkaan kohdillaan. Mutta tämä selviää nyt, kun me lyömme tuon kassaan takaisin. Minä vielä kuitenkin katon sen TDC:n tuosta ja nuo merkit vielä kertaalleen. Jasso, siinäkin on kierteet liian tiukkaa.
No niin, nyt pitäisi olla kaikki. Minä laitoin lopukki paikalle mitä oli ja katsotaanpa nyt totuuden hetki, että kuinka se lähtee käymään ja kuinka se käy. Jos se nyt kävisi paremmin. Räjähtääkö tämä vai? Ainakin tuntuu käyvän paremmin, huomattavasti paremmin. Seosmittari näyttää 13.1, mutta siinähän on rikastus nyt tällä hetkellä vielä päällä. Kyllä, nyt se toimii niin kuin se pitää toimiakin. Yes sir. No niin, auto käy niin kuin pitää ja vähän vuotaa turpon paluupuolen letku. Se pitää korjata, tekättää auki ja laittaa tiivisti tahanaan sinne väliin. Nopeusmittari heitti pellaamosta, mutta se on melko varmasti tämä johto täällä, mikä on myös sitä tuossa repinyt. Se pitää katsoa. Ja sitten se käyntiin lähtöongelma, mikä tässä oli, niin johtuu tästä. Minä nyt tuon liittimen tuossa jo käytin auki. Siellä oli vähän öljyä ja puhistin sen ja se tuntui auttavan siihen, mutta täytyy nyt seurata sitä. Joka tapauksessa tässä on nyt se vika tässä johossa. Joko se on tässä anturin johossa tai sitten se on tässä johossa, mikä tulee tuohon, mutta niillä ei nyt ole käytännössä merkitystä. Nyt kun tietää se, että mikä se on se käyntilähtöongelman syy, niin on helppo sitten tavallaan korjata se. Pari päivää on nyt ihmetelty, että miksi tämä ei lähde käyntiin lämpimänä. Se käypii ihan hyvin ja normaalisti, kun sen käyttää lämpimäksi, mutta lämpimänä se ei enää lähde käymään. Kun sen antaa jäähtyä jonkun aikaa, niin se lähtee käymään. Ja minä vaskoin minun Wacom-kaapelin, kun minä panin kaapelit väärinkäsin tuonne diagnostiikkaportteihin, niin se poltti piirin siitä Wacom-kaapelista. Minun piti tilata uusi. Mutta minä sain nyt luettua tuolla vilkkuvalohommalla kuitenkin nuo vikakoodit, mitä tuolla oli. Ja yksi niistä vikakoodeista viittasi tuohon Cambiaxin asentotunnistimeen, joka on mulla tässä. Ja minä nyt mittasin sen tapin, mikä on tuossa vauhtipyörässä, ja tuon anturin välisen matkan, niin se on yli 3 milliä, ja sen pitäisi olla alle 1,2 milliä. Niin luultavasti tuossa on nyt se vika, että se ei lähde enää lämpimänä käyntiin. No, mitä minä ajattelin tehdä tälle? Minä ajattelin koittaa nyt korjata sen tapin, koska minä en varmaan saa sitä tappia irti sieltä. Ja niin, jos minä saan sen tapin irti nätisti, niin me kokeilin tehdä siihen hitsata semmoisen nöölin, eli saahan sitä vähän niin kuin tavallaan tänne käsin sitä tappia, että sitten tavallaan lähemmäs anturia. No jos minä saa sitä tappia irti, niin minä kokeilin hitsata tuolla paikan päällä. Kaikista helpoin se olisi tehdä tietenkin, kun minä saisin sen irti ja sitten vain löysin sen takaisin tuonne, mutta täytyy nyt kokeilla ja katsoa, että onnistuuko se. Mutta tosiaan tuolla lailla, jos ei ole Waccomin kaapeli, niin näistä pystyy lukemaan vikakoodit. Ja se pitää panna tuohon sinisen plussaan ja tavallaan tuonne plussaan, eli tuo nyt on varmaan miinus tai joku olemassa, niin se vilkuttelee. Sitten jos haluaa seuraavan vikakoodin, niin nuo miinusnavatko yhdistää ja ottaa pois, niin sitä pitäisi tulla seuraava. Nyt se vilkuttaa tuota kierrosluku anturin vikakoodia, joka on näissä aina, jos moottori ei ole käynnissä. Mutta ei siinä. Onneksi löytynyt se, ehkä se vika, mistä se johtuu, että se ei lähde käyntiin lämpimänä.
Niin me sain hitsattua nyt sinne semmoisen pikkusen palasen lisää ja meillä on nyt sitä tulla Dremedillä sitten hiomaan sillä lailla, että se tulisi tasalle tai että siitä tulisi tasaisempi. Täytyy nyt katsoa, miten me tuolla Dremedillä pääsen sinne sitten vielä. No niin, Audi on vihdoin ja viimein saatu läpi katsastuksesta ja varmaan viime kuvaussessio oli, että me laitoin sitä nööliä sinne kampiakselin tavallaan siihen tapin päähän tai vauhtipyörän tapin päähän. Se auttoi siihen ongelmaan, että se lähtee lämpimänäkin käymään. Minä mittasin sitä nyt, se ei ollut se 3 milliä se väli, vaan se oli ihan kiinni melkein siinä anturissa, kun sitä pyöritti tuota moottoria oikeaan kohtaan. Minä sain sitä pikkusen jatkettua sitä, tavallaan sitä tappia, niin luultavasti se auttoi nyt siihen, että se saapi luettua sen tiedon sieltä. Sitä minä en tiedä, mutta joka tapauksessa se auttoi, että se lähtee nyt lämpimänäkin käymään koko ajan, ja nyt se toimii niin kuin se pitääkin toimia. Katsastuspaperi on siinä. Ja etujarrut oli tosi paljon toispuoliset, eli 30% oli eroa etujarruissa. Kuskin puoli heikompi, ja sen minä tiesinkin, koska se puoltaa aika paljon, kun sillä jarruttaa kovasti. Tai kovasti kun jarruttaa, niin se ei puolla, mutta sillä niin sanotusti, kun painaa reilusti jarrupolinta, niin se puoltaa oikealle käsin. Ja me on nyt sitä yrittänyt tässä katsoa, että mikä siinä oli, ja me yritin katsoa sitä silloinkin jo, kun me ennen katsastusta, mutta se meni läpi katsastuksesta, ja täytyy nyt seurata, jos se paranee tässä, kun tällä autolla ajetaan, niin tuo jarruhomma. Ja jarrut tuntuu tosi huonosti ottavan, tai otti aluksi huonosti, nyt ne on koko ajan parantunut, kun sillä on ajanut, joten lupaavalta näyttää, että ne jarrut alkaa toimimaan tässä sitten koko ajan paremmin kuin niitä ajaa. Luultavasti se johtuu siitä, että nuo palat, mitkä minä laitoin tuonne, oli vanhat ja ne on mennyt sekaisin. Ne palat ei ole oikein istunut noihin levyihin. Mutta tulevaisuus näyttää sitten, mitä niiden kanssa tulee tapahtumaan. Sitten kun me menin sinne katsastukseen, minä kiihyttelin tällä, niin se ei nostanut ahtoja kuin 0,4 ja seos meni laihalle. Niin käytiin katsastuksessa, päästiin päästöstä läpi, vaikkakin mappianturin tuo letku oli täältä irti, ja se päästi tavallaan ilmaa tuonne imusarjaan koko ajan enämpi mitä siinä tarvitsee mennä. Eli käytännössä siinä oli imuvuoto koko ajan päällä, mutta päästöt oli silti ihan ok kunnossa. Vihdoin ja viimein on nyt saatu Audi katsastettua, eli voidaan ajaa 14 kuukautta tästä etteen käsin tällä autolla ilman katsastusta. Kaikki ne moottoriin liittyvät pienet viat on paikannettu ja ne on korjattu. Se käyntiinlähtöongelma voi olla, että se oli 2 eri anturivikkaa, eli käytännössä sitä nokkapyörän takana olevaa hallianturia ja sitten sen vauhtipyörän tapin anturia, koska aikaisemmin jossakin vaiheessa diagnosoin sen vian siihen hallianturiin, joka on tuolla nokkapyörän takana. Mulla poika kävi heiluttelemassa tuota johtoa ja me starttasin ja se saman tien lähti käymään. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun mä sain sen tavallaan korjattua, siellä oli yksi johto huonosti kiinni, tai niin ehkä huonosti kiinni, niin kolvasin sen kiinni sinne liittimeen, ja liittimessä oli niin sanottua likkaa, siellä oli vähän öljyä tai jotakin semmoista, ja sen puhistin ja tein, ja se ei sitten loppujen lopuksi kuitenkaan vaikuttanut siihen, että se lämpimänä ei lähtenyt käymään. Mutta viimeinen ratkaiseva asia oli tosiaan se, että kun minä hitsasin sinne tappiin pienen nöölin, hioin sitä varmaan toista tuntia Remedillä, koska se oli niin hankalassa paikassa, ja juuri osuin sillä Remedin päällä siihen tappiin, niin siinä meni aikaa ihan hulluna, mutta nyt tämä auto toimii niin kuin se pitää toimia. Tässä nyt on mennyt muutama päivä taas viime tavallaan kuvauksesta, joten minä olen tällä käynyt ajamassa jo jonkun verran ja tuntuu toimivan ihan ok. Mutta sitten mulla on tässä taas tämä minun kuluekseli,
Ja mä ajattelin, että käydään nyt läpi kaikki, mitä minä tähän mennessä on tähän autoon laittanut kiinni. Tai siis viimeisestä tavallaan kuluu erää videosta tai milloin on viimeksi kuluja tähän laitettu. Mutta viimekertainen kulu taisi olla 636 €, mitä oli laitettu. Niin jos nyt lähden tästä katsomaan, mitä ollaan sen jälkeen tähän laitettu. Eli puskurin keski-alasäleikköhän tästä puuttu. Sen mie sain tilattua eBaystä. Sen hinta oli 50 € plus 23 € postit, eli se tuli 73 € hintaa. Puskurin kiinnikerauta, joka tästä puuttuu, mie tilasin sen samalla, kun mie tilasin TR-Shopista muutakin osaa. Tosin sen olisi voinut kyllä ihan itsekin tehdä pellistä, mutta tuli nyt tilattua, se oli 7 ja 74. Sitten minä olen vaihtanut tuohon tuulilasin eteen nuo vesikourut. Se toinen vesikouru, tavallaan tuo vänkärin puolen vesikouru, siinä oli reikiä tuolla, niin minä silloin, kun tilasin samalla nekin, kun ne ei ollut niin kauhean kalliita. Niin vasen puoli oli 12 ja 97, oikea puoli oli 25 ja 76. Sitten minä olen vaihtanut sivuvilkut, eli nuo lokasuojiin tulevat vilkut eteen. Ne on ollut polttimoiden kanssa 7,5 €. Takavalon liitin, joka tuli Artolta, oli 5 €. Etujarrusatuloiden kunnostus ja maalaus. Mie laskin, että mie on niihin lyönyt noin, tai no, siihen on 29 €, mutta noin 30 €. Takajarrusatuloiden maalaus ja kunnostus on ollut 44,5 €. Uusi takavalo kuskin puolelle oli 65 €. Satulan pultit, jotka minä jouduin ostamaan, oli 8 ja 90, eli noin 9 €. Oikean puolen peilin lasi oli huonossa kunnossa, se piti vaihtaa, sen hinta oli 10,5 €. Sitten tuo uusi taka-äänenvaimen, niin 82 €. Mutkaputki äänenvaimentimesta puskurin tavallaan ulos oli 12 €. Sitten on pakoputken kiristimiä ja kannatin kumeja 18 €. Sumuvalojen hehkut jouduin ostamaan uudet, ne ei toiminut, ne on ollut 4 €. Sitten nuo edessä olevat punaiset ajovalojen alle tulevat listat, plus että minä ostin uuden tämän sisävalon. Me on laskenut ne yhteen, ne on ollut 34 €. Tuhkakupin olen ostanut, olisin saanut sen, tai mulla on nyt toinenkin tuhkakuppi, koska minä kävin sen purkuautosta ottamassa sieltä toisesta, niin, mutta minä olen sen kerennyt ostaa jo aikaisemmin. Se on ollut 28 €. Sitten on pakosarjan tiivisteitä pari kappaletta 5 €. Ja siinäpä alkaa olemaan, eli yhteissumma on, eli tämä tekee kaiken kaikkiaan 473 €, josta päästään summaan 1108 ja 57, eli noin 1110 € on kulutettu tällä hetkellä tähän autoon rahaa. Joten ihan halvaksi tämä ei tule, ja minä katson tätä listaa, mitä minä olen vielä asentanut tänne, niin täällä on aika paljon. Mutta eipä siinä. Auto on menneen rahaa, ja tähän tulee varmaan menemäänkin vielä muutama tonni, että tämä on ihan vimpon päälle kunnossa. Mutta tämä jakso oli tässä. Tässä oli paljon puhetta, vähän tekemistä, mutta seuraavalla kerralla minä ajattelin, että aletaan pesseen nämä penkit. Tai itse asiassa meillä on varmaan tämän pätkän jälkeen tässä ehkä vähän penkkejä pesemään. Ja sitten minun pitäisi laittaa vielä moottorilämmittimen johto, niin tämä olisi sen jälkeen tavallaan täysin talvikunnossa tämä auto. Jossain vaiheessa minä vaihan vielä öljyt, ne huonot Motoksin vai mitkä ne nyt oli, Motonetin halvat öljyt, niin minä vaihan ne pois. Minä tällä ajan muutaman 100 kilometriä kuitenkin, ja sen jälkeen minä teen öljyvaihon vielä tähän. Sitten tämä on
huoltovapaa talven toivottavasti. Mutta ei siinä. Muistakaa tilata niitä lippalakkeja, niin minä saan hommattua tätä kuvauskalustoa tähän tavallaan päivitettyä tai vähän lisää. Olisi kiva, jos olisi uutta kamerajalkaa ja semmoista. Mutta eipä siinä. Tältä kertaa sanotaan morjens! Jep.